Hei, tervetuloa isäni ja Ukin 60-vuotis syntymäpäiväjuhliin. Olemme kokoontuneet tänne Hirsilän mökkiin ja paikalla on ystäviä, perheenjäseniä ja sukulaisia. Isäni täyttää tänään 60 vuotta ja haluaisin lukea hänelle pienen runon. Onnen hetkiä, löytöretkiä, hyvää kuntoa, myötätuntoa. Riemun hyppyjä, naurun hyppyjä, pitkää mieltä, viisasta kieltä, vanhaa ja uutta, elämän sankaruutta. Näillä sanoin haluan toivottaa 60-vuotiaalle oikein mukavaa syntymäpäivää ja kaikkea hyvää ja uusia elämyksiä vuosia ja vuosia eteenpäin. Kilistäkäämme malja Reijolle 60-vuotisjuhlan kunniaksi.